te kaikki rakkaat pikkupalleroiset siellä ruudun toisella puolen, jonka nyt katsotte tai kuuntelette tätä videota. Olipas kiusallinen alku. Joo, tosiaan, mä saan joka viikko melkeinpä kysymyksiä liittyen siihen, miten mä teen mun videoita. Suurin kysytyin kysymys tai eniten kysytyimpiä kysymyksiä. Ja eniten kysytyin kysymys on se, että millä mä piirrän. Tosiaan, mä jätän mun joka ikisen speedpuntin näkyviin tänne tämän yläneuran. Eli ohjelman nimi on Fire Alpaca. Ihan sama, Fire Alpaca. Niin tällä mä tosiaan piirrän, ja se millä mä piirrän on hiiri. Se on kas varmaan toisiksi kysytyin kysymys. Että piirräksä piirtopöydällä? Mulla on piirtopöytä, mutta se on vanha ja ruma, niin mä en käytä sitä. Ja tosiaan, tää video koskee sitä, että multa kysytään monesti, miten Fire Alpacalla voi tehdä sellaisia käteviä pikkujuttuja. Ja miten iScribbleä käytetään ja ihan perusjutut siitä. Joten tää koskee nyt niitä kahta piirto-ohjelmaa ja sit mä ajattelin näyttää vielä elokuvatyökalusta. Miten minä sitä käytän silleen nopeasti, että saa videon äkkiä editoitua. Jotenka aloitetaanpas. Ensinnäkin sun kannattaa päivittää Fire Alpaca, jos sä oot tosi kauan aikaa sitten se viimeksi päivittänyt. Tänne tulee uusia brusheja. Nämä muistaakseni kaikki on uusia. No tämä ei tomaan tehnyt joskus itse. Ja se on ihan huono. Voisi poistaa toi joskus. Sitten täällä on näitä kaikkia vanhoja. Mutta multa kysyttiin tarkalleen ottaen 22 tuntia sitten videoni kommentissa, että miten saa Fire Alpacalla ne ylimenneet värit pois. Ja mä ajattelin nyt tässä samassa kertoa sen. Eli sulla on tässä ykkösleijeri. Sä piirrät siihen nyt vaikka tämmösen muodokkaan ympyrän. Näin. Sä teet kakkosleijerin. Sitten sä oot täältä jonkun väriin. Sä ajattelet, että vois värittää tän ympyrän jotenkin hienosti. Tästä näin. Oho, menikin vähän yli. No. Sitten kun sulla on tässä tämmönen nappula, niin tästä saa leijerin pois päältä tai takas päälle. Otat sen pois päältä. Sitten sulla on täällä näitä työkaluja. Tuossa on tommonen taikasauvan näköinen. Mä en tiedä, miten pitää kutsua tai mikä tuo oikeasti on, mutta mä oon sanonut sitä taikasauvaksi. Valitset sillä tämän koko alueen. Ei tätä, paitsi jos tää haluat, että täällä sisälle ei jää mitään. Ja otat tämän. Valitset sen alueen, mistä nää haluat ne värit pois tällä taikasauvalla. Laitat leirin takas päälle, niin kuten huomaat, että nämä värit on jäänyt tänne valitulle alueelle. Sitten saatat täältä edit ja cut. Cut! Hieno lausuminen. Niin, ja tosiaan jos sä haluat tämän näin pois, niin meet vaan tosta ja klikkaat sillä tänne jonnekin. Näin minä sen teen. On sillä jotakin muitakin tapoja, esimerkiksi kumittaa ne. Mutta mä teen tän yleensä näin. Mutta tänne yleensä jää aina tämmöiset pienet pinkit, tai minkä väristä ikinä onkaan, pikselireunat, joten mä yleensä vielä kumitan tosta, mutta suurimman osan väristä mä otan pois tuolla tavalla, minkä mä näytin äsken. Okei, toinen juttu on se, että miten Fire Alpacalla saa tehtyä suoran viivan, koska mulla itellä meni aina hermot, kun mä tein näin, ja näin, ja näin, ja näin, ja näin, ja näin. Enkä mä saanut millään suoraa viivaa tehtyä. Suoran viivan saa, kun sä painat ensin vaikka tästä, että mä haluat tästä aloittaa sen suoran viivan. Sitten sä painat shiftin pohjaan, ja sit sä vedät johonkin suuntaan, mihin haluat viivan, ja painat hiiren vasenta klikkiä. Näin. Siinä sulla on suora viiva. Ja se jatkuu aina tästä kohdasta tälleen. Ellet sä muuta sitä kohtaa. Eli kun sä laitat shiftin pohjaan ja veät tän viivan näin, sä irrotat shiftin ja klikkaat tosta, sit taas shifti pohjaa ja sitten veät sen viivan. Muuten se alkaa aina tosta. Se ei ala tosta niinku jos sulla on hiiri tässä, se ei ala tästä, vaan se jatkaa tuosta edellisestä pisteestä. En tiedä, saa tuo asetusta mitenkään pois päältä, mutta noin mä sen itse aina teen. Sitten, jos sä haluat siirtää jotakin, niin mulla on vanhasta pinttymästä se, että tässä on nyt joku tämmönen ihmejuttu. Niin tietenkin sitä voi siirtää näin, mutta jos sulla on monta leiriä ja niin kuin, tässä on vaikka tämmönen toinen juttu täällä ihan reunassa. Ja jos sä siirrät tätä, niin toi häviää, niin sä et voi siirtää sitä. Mulla on vanhasta pinttymästä tämä, eli tätä vaan isommaksi. Maalat tämän punaisella ja sitten tuolta siirrät.
Mutta täällä on nykyään tämä rajaustoiminto, eli sä voit ihan vaan rajata tän, niin kuin Paintissakin siirtäsit, ja sitten siirtää vaikka tonne. Että kyllä nyt varmaan kaiken muun ihmiset osaa ihan niinku normaalisti silleen tehdä tällä, koska FireAlpaca on tosi yksinkertainen ohjelma verrattuna johonkin Photoshopiin tai johonkin vastaavaan. Sitten kätevät näppäinyhdistelmät, mitä mä itse käytän aina, kun mä piirrän. Mä oon itse tottunut, että mulla on aina, kun mä piirrän, niin oikea käsi hiiren päällä, tietenkin, koska mä piirrän sillä. Mutta vasen käsi aina kontrollin ja zetin päällä. Eli kun mä teen tästä viivan, vaikka nyt tämmösen, ja sitten oho, no, sepä ei oo mennykään niinku piti. Mä painan heti control z, koska se on niinku, että poista, tai siis peruuta. Jos mä teen vaikka näin, niin olisi aika iso töistä näpyttää tätä pohjassa. Piet vaan control z pohjassa. Niin se kumittaa noin kaikki tolleen vuorotellen tai silleen niinku yksitellen. Ctrl S on save eli tallenna. Se on yksinkertainen muistaa. Sitten kans FireAlpacassa on se, että täällä ei mun mielestä löydy yhtään semmoista toimintoa, missä jotakin tiettyä osaa voisi kääntää. Eli kun sä teet nyt vaikka tämmösen kauniin jutun tähän, niin sä painat Ctrl ja T, niin sitten sä pystyt tätä pyörittelemään tässä vaikka minne ja laittamaan se vaikka tuohon. Mutta tässä pitää muistaa se, että jos sä vaan painat tuosta nyt seuraavaksi ja otat tämän pois, niin toi häviää. Sun pitää muistaa painaa OK. Sitten se toimii, koska mulla kesti aluksi ihan sairaan kauan tajuta, että jos mä nyt käännän tämän, jos mä painan tästä, vaikka tällä, niin se, miksi se jää siihen, niin sun pitää muistaa painaa sitä OK:ta. Sitten on kans se, että jos sä haluat kopioida jotakin, niin sä maalat tän. Tää toimii siis ihan joka asiaan, siis vaikka sä kopioit jonkun teksti Facebookista ja liität sen. Ctrl ja C. Käytät Ctrlia, ensin Ctrl-pohja ja sitten C, niin se kopioi jotain. Sitten sä painat Ctrl ja V. Niin se liittää sen. Nyt sulla on kaksi näitä hienoa kuviota tässä. Ja sä voit liittää tää vaikka kuin monesti tähän peräkkäin. Tää on nyt oikeastaan ihan perus, minkä nyt varmaan kaikki osaa, mutta jos joku ei, niin mä ite teen aina, käytän näitä näppäinyhdistelmiä, että jos mä vaikka haluan lähettää jollekin kaverille linkin YouTubesta, niin mä vaan menen sinne hakukenttään ja maalaan sen sillä sinisellä. Ja sitten Ctrl C, Ctrl V ja Enter. Niin se on paljon paljon nopeampi kuin se, että sä painat, että kopioi ja liitä. Ja silleen. Sitten jos jotakin mietityttää, että miten tällä pystyy niinku kääntämään kuvan, siis kuvan yhden osan ympäri, niin mä en oo varma, pystyykö sitä edes tekemään, koska mä en oo ite vielä tajunnut. Siis koko kuvanhan pystyy flippaamaan silleen flip horizontally. Ja näin, mutta sitten jos sulla on täällä takana, vaikkapa nyt täällä joku tämmönen hieno juttu. Ja sä haluaisit vaan tämän kääntää toisinpäin, niin jos sä teet näin, niin sit toikin kääntyy. Eikä se auta, vaikka sä teet näin, koska toi silti kääntyy toi koko kuva. Että mä en tiedä, miten ton pystyy kääntämään silleen yhden osan kuvasta, mutta ainakin täältä pystyy kääntämään koko kuvan. Rotate left, rotate right, flip horizontally ja näin. Sitten jos sä haluat paremman piirtoasennon, jos sulla on joku vaikka koiran pää, niin jos sun on vaikka vaikea piirtää kun tässä menee tämä näin, jos sun on jotenkin vaikea piirtää vaikka joku tämmönen kuono osa tästä näin, tässä asennossa, niin paina sun koneen nuolinäppäimiä, niin sä pystyt kääntelemään tätä paperia. Ihan tälleen 360 astetta. Mä ite teen tuona noin. Ja jos sä et käytä hiirtä, sä käytät piirtopöytää, niin täältä pystyy zoomata. Ja tätä pystyy liikuttaa tästä kans. Tästä pystyy jo kans kääntämään tätä vähän mihin suuntaan haluaa. Mutta mä ite tykkään käyttää nuolinäppäimiä jotenkin.
Ja sitten täällä on kans tämä, että tälläkin pystyy siirtämään tämän kuvan kohtaan, mutta kun mä käytän hiirtä, niin mä käytän aina tätä scrollia. Ja sitten mä tällä aina zoomaan, ja sitten kun mun tarvii liikkua, niin mä vaan menen kauemmas ja sitten zoomaan siihen oikeaan kohtaan, mitä mä haluan seuraavaksi työstää. Mutta ei kai siinä, siirrytään iScribbleen. Sitten multa ollaan pari kertaa kysytty ohjeita iScribblessä piirtämiseen, eli mä oon isessä itse piirtänyt 2 tai 3 kertaa vaan, mutta tässä on pari juttua, mitä mä jo itse osaan. Että mä en oo mikään täydellinen iScribbleen käyttäjä, mutta mä tiedän nämä muutamat jutut. Eli hahmotukset kannattaa tehdä ykkösleijerille. Että sä niinku vaan piirrät tähän vaikka nyt niinku tälleen. Tää nyt on sitten vaan tämmönen nopea tutoriaali, joten ei mitään kovin hienoa tule tästä. Sitten sun kannattaa piirtää lineet tänne, koska sitten kun sä piirrät nämä tästä, nämä lineet, jos sä teet siis hahmotukset, ei niitä tietenkään pakko tehdä, itse nyt aina tietenkin teen, koska muuten tulee ihan hirveän näköinen työ. Niin sit sä pystyt kumittamaan nämä tältä pois. Tälleen tosi helposti. Koska sä voit tehdä tähän näin värit tälle kakkoselle. Vaikka tuosta tuommoinen. Ja sit sä pystyt tänne tekemään taustan. Oho, hupsista kekka. Tällaisen hienon. No tosiaan tässä pitää kumittaa ne värit ihan silleen näin. Mutta multa kysyttiin, miten iScribblessä pystyy zoomaamaan. Painat oikeata klikkiä ja tuosta lähennä. Jos pääset painaa näytä kaikki, niin sä pääset kaikista kerralla tai sitten loitona sä pääset yhden kerran taaksepäin. Ja mä en tiedä miksi autosirklesiä, blurria tai noita sirklesejä ei pysty käyttämään. Mä en oo itse ikinä niitä pystynyt käyttämään, mutta en tiedä miten niitä pystyy käyttämään ollenkaan, mutta toivottavasti nyt ainakin jotakin selvensi nämä ohjeet. Sitten olisi tää elokuvatyökalu, että miten mä tätä käytän. Niin mä tosiaan kirkäsin aloittaa muokkaamaan tätä ja unohin, että tästä piti tehdä tää tutoriaali, jotenka rip. Eli tarkoituksella tein vähän kiusallisen aloituksen, niin ensin mä leikkasin sen tuosta kohdasta kahtia, mistä mä haluan, koska mä sanoin tossa yhdessä kohdassa väärin, niin mä leikkasin tosta sit semmosen pienen palasen pois ja yhdistin sen sitten, että se kuulostaa järkevältä tuohon, niin otin välistä pikkupätkän pois. Sitten mä leikkasin sen uudestaan, että tästä lähin mä laitan tähän musiikin. Ja sitten mä leikkasin sen musiikin niin, että se alkaa oikeasta kohdasta. Ja niin. Nyt mä vaan sitten säädin ton musiikin äänen voimakkuuden täältä ja videon äänen voimakkuuden oikeiksi, että ne on sopivasti suhteessa, että tää ei kuulosta ihan kehitysvammaiselta. Ja sitten nyt mä vaan katon tätä videota läpi ja etin, että mitä kaikkea olen sanonut väärin ja leikkaan niitä pois. Esimerkiksi tässä. Tässä on aika pitkä tauko. Mä leikkaan tän tästä pois, eli vasen klikki, jaa. Mä jakoin sen jo, joten sitä ei pysty samasta kohdasta tietenkään jakamaan. Sitten tästä taas, ja ei vasen klikki, vaan oikea klikki. Ja aseta alkamiskohta. Näin mä leikkaan helposti pikkupätkän välistä pois. Tässäkin kohdassa on tämmönen vähän liian pitkä tauko. Mä haluan, että toh jää semmonen pieni tauko, ja sitten alkaa seuraava juttu, joten mä jaan tämän tästä. Siirrän tämän tähän kohtaan, mistä mä haluan laittaa alkamiskohdan ja aseta alkamiskohta. Tästä taas oikea klikki, jaa. Ja sitten oikea klikki, aseta alkamiskohta. Oikea klikki, jaa. Oikea klikki, aseta alkamiskohta. Tässä kohdassa mä feilasin sanoissa, eli alun perin tää meni näin. Kaikista helpoiten käytettyä. Mutta koska se kuulosti tyhmältä, niin mä leikkasin sen kohan kokonaan pois. Kalusta. Miten sen saa kalusta? Miten? Jos pitää olla tarkka, että jakaa oikeassa kohdassa, jos sen jakaa kesken lauseen, koska että se kuulostaa semmoista, miten? Että se pitää just oikeassa kohdassa katkaista. Tässä on laittanut parit tekstit. Sitten mä löysin kohan,
että mihin mun pitää kans laittaa teksti, niin mä koitan valikoida semmosia hauskoja kohtia. Ja kun mä haluan tähän kohtaan sen teksti, mä painan kuvateksti. Sitten mä kirjoitan sen jutun, mikä mun pitää kirjoittaa siihen. Sitten mä yleensä vaan joko klikkailen tätä ihan sairaan nopee, tai sit mä laitan vaan tuolta suoraan isomman fontin, koska mä nyt noin pienteetä. Mä yleensä aina vaan laitan tuon, ja täältä ääriviivan koko, kapea ja musta. Silleen sä saat tähän tekstiin tällaiset reunat. Mä en tiedä, mulla on tää elokuvatyökalu semmonen, että tää on Windows 8 elokuvatyökalu. Mä en tiedä, että teidän pitää päivittää uusimpan elokuvatyökalun version, että nämä tulee tänne, koska nimittäin mun miniläppärissä eikä mun äitin koneessa oo tätä osiota ollenkaan. Mutta mulla se on, ja se tulee, jos te päivitätte uusimpaan versioon elokuvatyökalu. Otan tuolta ihan normaalisti tää kuvateksti. Ja kirjoitan siihen G. Sitten etin tuolta semmosen fontin kuin Webdings. Ja koska siinä nämä kaikki kirjaimet on tämmösiä näin ihme juttuja. Ja tämä G-kirjaan sattuu olemaan tämmönen neliö. Elikkä mä laitan ton nyt mustaksi. Sitten mä laitan monta näitä G-tä peräkkäin. Niin tulee tämmöstä mustaa viivaa. Näin mä kikkailin myös siinä, kun Kefen naama näkyy, niin mä vaan laitoin näitä tummia neliöitä siihen. Tai itse asiassa ne oli valkoisia silloin, mutta ihan sama. Tää on aika köykäinen taktiikka sinänsä, että tää ei nyt aina ihan toimi. Niin kuin esimerkiksi nyt, koska tonne reunaan jää aina väkisin tommonen pieni juttu. Ja musta jotenkin tuntuu, että nyt tää taisi feilata, koska mä en välttämättä saa tota tonne. Mutta näin saa tosiaan tehtyä mustan neliön elokuvatyökalussa. Tätä mä en tiennyt itekään, mutta mä tajusin just äsken, että elokuvatyökaluun saa kaksi ääniraitaa päällekkäin, kun mulla on tää musiikki tässä. Niin sä pystyt tallentamaan puhetta, kun sä meet täältä tänne aloitus. Ja sitten tuossa lukee, että tallenna selostus. Ja tästä painat. Ja sitten sä painat tosta tallenna. Näin. Ja sitten se rupeaa tallentamaan sun puhetta, tässä tämä itse elokuvatyökalu. Ja sit sä painat pysäytä ja tallennat sen. Ja sit sä lisäät sen tähän, niin kuin lisäisit normaalin musiikin. Ja toi näkyy pelottavan värisenä omasta mielestä. Mä en oo ennen tää kokeillut, mutta huomasin, että tää laatu on paljon huonompi tässä elokuvatyökalulla rekordatussa, kuin että sä rekordaisit omalla mikillä, mutta se on plussaa, että sä saat musiikin ja tämän päällekkäin ilman, että sä joudut tallentamaan tämän ja sitten lisäämään sen äänirajan sinne. Mä huomasin myös, että kun sä meet tänne näytä, niin mä en tiedä onko teillä, mutta jos teillä on, niin kannattaa laittaa nämä aaltomuodot käyttöön. Siis monilla on näyttää elokuvatyökalu tältä, mutta mun on sattu olemaan Windows 8 nämä aaltomuodot valmiiksi päällä. Eli sä näet, missä kohdassa sä puhut kovaa ja missä kohdassa on hiljasta. Sun on paljon helpompi editoida tätä videota, kun sä laitat nämä. Kiitos tosiaan tosi paljon, että jaksoitte nyt katsoa tämän koko videon, mikäli katsoitte. Ja kiitos ylipäätään, että klikkasitte tämän videon auki, jos skippasitte suoraan loppuun. Ei mulla muuta asiaa tähän loppuun kuin, että viettäkää oikein hauska kesäloma. Mulla on tulossa videoita, odotelkaa niitä. Siihen asti,